Karstulassa suunnitellaan maailmanvalloitusta mörköjen avulla. Kunta on asettanut korkeat tavoitteet Kirkkovuoreen tekeillä olevalle mörkömaalle. Luontomatkailualueesta halutaan tehdä paikka, joka tunnetaan tulevaisuudessa myös Suomen rajojen ulkopuolella. Ensin Karstulan Lions Club pystytti Kirkkovuorelle näkötornin ja laavun. Nyt vuorelle puuhataan mörkömaata. Kunta on lahjoittanut yhdistyksille 8 hehtaarin metsäalueen vuorelta. Tarkoitus on, että tämä pysyy tämmöisenä aika luonnonmukaisena, eli ei ole tulossa mitään muovisia vemputtimia, vaan että niin kuin luonnon ehdoilla edetään. Ja tämä olisi sellainen paikka, missä lapset ja perheet voivat toimia yhdessä. Kirkkovuoren ainutlaatuinen luonto ja huikeat näköalat vetävät puoleensa jo 10 000 vierailijaa vuosittain. Matkailijoita aiotaan houkutella möröillä lisää. Tarinan mukaan, kun nämä möröt muuttivat täältä pois jääkauden aikana olosuhteiden pakosta ja nyt heillä on vähän huonosti asiat siellä asuinseutuvilla, niin ovat palaamassa tänne. Sosiaalisessa mediassa käy melko kuhina ja siellä keskustellaan, että nyt aloitetaan paluumuutto oikein todenteolla Karstulan Kirkkovuorelle. Möröstä halutaan Angry Birdsin kaltainen maailmankuulu brändi. Yritysten toivotaan innostuvan luomaan omia mörköaiheisia tuotteitaan. Kaikenlaisista nuppineulosta tuonne mörkömajoihin ja mörkömökkeihin ja mörkötelttoihin ja mörköpeleihin ja animaatioihin ja mörkökirjoihin. Mörkömaa-hankkeen kustannusarvio on 118 000 euroa, jonka ELY-keskus rahoittaa 90%. Loput rahat tulevat Lions Clubin pussista. Suuret suunnitelmat ovat vielä alkuvaiheessa. Me olemme valmistelemassa näitä asuinsijoja täällä ja mörköjä houkutella ja yhteistyökumppaneita houkutella ja sitten varsinaiset rakennustoimenpiteet aloitetaan sitten vasta tämän jälkeen. Mitä kaikkea tähän vaaditaan, että onnistutaan? Ehdotonta uskoa tähän ideaan ja rahaakin hankkimaan, mutta kyllä tämä usko ja tämä tämmöinen yhteishenki on aika merkittävä tekijä. Joo.